Jos minulta kysytään, mitä mieltä olen karaokesta, voin kiteyttää vastaukseni seuraaviin sanoihin. Karaoke luo mielihyvää elämään. Ylekin haluaa olla mukana luomassa isoja yhteisiä hetkiä, kokemuksia, kohtaamisia ja luomassa yhteisöllisyyttä. Ja kaikkea tätähän karaoke ja karaokekulttuuri parhaimmillaan on. Esiintyminen karaoke-yhteisön edessä luo kokemuksen, jossa yhdessä toteutetaan jotain sellaista, jossa tavoitetaan eräänlainen elämässä olemisen, voisi sanoa hedelmällinen kokemuksellinen tila. Täytyy sanoa näin alkuun, että mä arvostan todella paljon karaoke-laulua harrastuksena, kulttuurimuotona ja sellaisena niin kuin koko kansan yhdessäolon ja viihtymisen lajina. Sillä on todella monia merkityksiä suomalaisille ja täytyy sanoa näin kulttuuriministerinä, että kyllä karaoke on todellista kulttuuria, se on kansankulttuuria, mitä parhaimmillaan. Se edellyttää rohkeutta astua yhteisön eteen ja suorittaa karaokeen esiintymisen myötä noin 3 minuutin aikana tietynlainen sukelluselämän pintakerroksen alle. Karaoke on tasa-arvoinen laji. Kaikki on siinä lavalla samanarvoisia. Jokainen saa tulkita omalla tavallaan sen biisin ja sen kappaleen, eläytyä musiikkiin ja nauttia siitä ja yleisö saa samalla nauttia. Se on todella hienoa, miten se tuo kaikki samalle viivalle tasa-arvoisesti. Karaokessa lavalla olevan esiintyjän ja esitystä seuraavan yleisön, karaoke-yhteisön välinen yhdysside luo sen voima, joka pitää ihmisen päämäärätietoisena itsestään ja itsensä kehittämiseen suuntautuvasta energiastaan ja kasvupotentiaalistaan. Meikäläisen mielestä tässä karaokeessa on se yhdessäolo. Suomalaisethan kärsii todella paljon yksinäisyydestä, mutta karaoke on sellainen harrastus, sellainen laji, joka tuo aina yhteen. Olen kuullut ja ymmärtänyt, että karaoke-piirit ympäri Suomen on tosi tiiviitä ja kannustetaan toisia, tunnetaan toinen toisensa ja se yhdessäolo, hauskanpito, ehkä jopa tanssikin, mikä siihen kuuluu, niin on todella tärkeää lääkettä, torjuu yksinäisyyttä ja tuo ihmisiä yhteen. Sitä tarvitaan tällaisena aikana. Ja tässä vielä kerran tahdon korostaa yhteisöllisyyden merkitystä, kannustaa toinen toisiaan ja samalla aivan luonnostaan laajentaa ymmärtämään toisten tunteita ja samalla eheyttää ja laajentaa omaa persoonallisuutta. Voi olla, että karaoke on myöskin sitten meille ehkä vähän varautuneille suomalaisille semmoinen tapa avautua ja antaa sille omalle äänelle mahdollisuus kukoistaa ja kaikkien muidenkin siitä yhdessä nauttia. Ja tässä hengessä toivotaan nyt kokoontuneelle karaoke-yhteisölle innostusta ja motivaatiota, parhainta elämän iloa. Nyt lähdetään 35-49-vuotiaiden sarjaan ja sen aloittaa Ben Hietala Kokkolasta. Lähdin nyt osallistumaan, kun äitikin on ollut noissa laulukilpailussa aikaisemmin, niin lähdin sitten mukaan. Ensimmäinen kerta, kun tässä Vihdessä Lapin kilpailussa kärkikaraokessa, niin se oli 2015 vuonna ja se oli toinen kerta, kun mä oon missään kilpailussa ollut muutenkaan. Niin se meni sitten yllättävän hyvin, että kun ekaa kertaa osallistuin, ei ollut mitään odotuksia, mutta sitten satuin voittamaan sen silloin siinä Pop Rock-sarjassa. Että ei sitä ei varmaan osannut jännittää silloin paljon, kun ei ollut mitään kokemusta. Eikö niin, mä olin Kultakurkussa sun kanssa? Me oltiin duettu. Joo, 2018. Joo, se oli ihanaa. Siinä kävi todella mukavasti, kun meillä ei hirveästi olisi aikaa reenata, niin me tultiin toiseksi. Joo, toiseksi silloin. Joo, voi hyvänen aika. Se oli hieno. Mä oon aina sanonut, että jos yksi ihminen tykkää, niin mä en tullut turhaan.
kyllä niin kun laulamista tykkää, niin tykkää lauleskella, mutta on se eri, kun yleisölle pääsee laulaan. Siinä kumminkin niin esittää sen kappaleen jollekin ja aina vähän niin ylittää itseänsä, kun menee esiintymään. Ei karaoke esiintyminen pelkästään ihmisille. Ei se pelkästään sitä ole tää niin kilpailu. Että kyllä aika suuri syy, että tullaan katsoa ystäviä. Joo, jäänyt mieleen, vaikka tässä on ollut niin 7 vuotta viime kerrasta, kun on ollut mukana karaoke-kilpailussa. Niin silti ihmiset muistaa kumminkin, että kyllä ne esitykset vaan jää mieleen. Ja... Niin, se oli vaikka se yksi. Se on vaikka se yksi ihminen muistaa vuosien jälkeen, niin se sitoo. Mutta nyt tänään me ollaan nähty todella paljon. Me ollaan oltu kyllä niin häkeltyneitä, kun ihmiset on tullut juttelemaan. On tullut uusia ystäviä. Just äskenkin tuli tuossa noin yksi nainen, niin oli heti semmoinen sama asenne niin kuin tähän karaokeen. Että vaikka niitä palkintoja on tullut jotain, niin ei se meille kummallekaan ole se juttu. Ei se ole koskaan ollut. Sitten se just, että aivan sama minkä ikäinen sä oot, mistä päin maailmaa sä oot maailmassa, ne yhdistyy karaoke. Mä oon itekin kiertänyt maita paljon, niin aina löytyy karaoke-ystäviä. Kaikki tukee aina. Mä en Kultakurkussa ole niin ikään nähnyt semmoista, että joku sanoo rumasti. Ja ei saa unohtaa Erno. Kyllä on saanut nauraa. Ja se on hyvä esimerkki, jos vetäjäkin on täysillä mukana, niin kyllä sitä itsekin koittaa aina parhaansa antaa lavalle. Kyllä. Joo, ja kun se höpöttää siinä jotain, niin se rentouttaa. Kannatti taas tulla. Ehdottomasti. Minun on ilo ja kunnia pyytää lavalle pitkän linjan media-alan moniottelija, musiikintekijä, juontaja, toimittaja ja urheilumaailman ammattilainen Kari Tyni. Kunnan aplodit. Kiitoksia ja oikein hyvää iltaa minun ja koko tuomaristonkin puolelta. 25 vuotta Kultakurkku karaokea, se on 4. vuosisata. Nyt musta tuntuu, että meidän kaikkien on aika kiittää heitä, jotka ovat tämän saaneet aikaan, kehittäneet, pyörittäneet hienosti vuodesta toiseen. On aika kiittää Viidesalapin Primus-moottoreita ja tämän vuoksi minulla on kunnia kutsua lavalle Viidesalapin Ella Ahonen ja Rauno Hänninen. Ilman heitä ei olisi meitä. Ja sen kunniaksi niin lähes alusta lähtien mukana ollut juontajavelhomme Erno Koveluhta saa meidän kaikkien sydämemme puolesta lahjoittaa nyt Ellalle ja Ranelle kukat tästä hienosta työstä ja juhlahetkestä. Ja niinhän se on, että ei päästetä heitä ilman pientä puhetta. Ella, ole hyvä. Lämmin kiitos kaikille teille mukanaolosta tänä viikonloppuna ja vuosien varrella meidän kisoista. Ihanaa ollut teidän kanssa tätä tehdä ja nauttia tästä laulamisen riemusta. Jatketaan sitä ja pidetään karaoke-lippua korkealla. Tsemppiä illan finaaliin. Lämpimästi kiitoksia. Ja tämä on mielenkiintoinen ilmiö. Täällä on monta kertaa sanottu 2 hienoa sanaa, kulttuuri ja yhteisöllisyys. Ja karaoke-porukka on kyllä mielenkiintoinen sekoitus yhteisöllisyyttä ja kilpailuhenkeä. Ja kun moni urheilija vaikka joukkueurheilussa on lopettanut uransa, niin ei hän kaipaa välttämättä niitä mitalihetkiä ja niitä pokaalihetkiä. Hän kaipaa koppielämää. Sitä yhteisöä toisten pelaajien kanssa, sitä arkea, urheilijan arkea. Ja mä oon aistinut, että täällä te olette viettänyt sivusta katsoen aivan upeata karaoke-laulajan elämää tää viikolla. Siitä teille
aplodit ja toivotan teille jokaiselle oikein jännittävää ja mukavaa finaali-iltaa ja erittäin hyvää karaoke-elämää jatkossakin. Seuraava kilpailija tulee Ruotsista. Hän on Leskelän Piirijoja kilpailukappaleena Pariisin kuu. Tervetuloa. Loisteessa kuun Pariisin syttyivät tähdet meillekin. Aivan kuin tietä rakastaville näyttäen. Hetken vain lähekkäin. Muistan sen kuinka silloin lapsena leikkiessäin tunsin suuren maailman edessäin. Kauniina kaiken sen näin, lasia pyöritellen kirkkaana näimme kaiken. Tuntenut kuin oisin sun siivet sain haaveen. Tervetuloa. Rotunainen kuullaan tähän väliin. Mä olen rotunainen. Siis mä rakastan niin paljon esiintymistä, musta se on aivan ihanaa. Rakastan laulamista ja yleisöä. Täällä Kultakurkussa on käyty varmaan jo 12 vuotta. Mä aloitin yli 50-vuotiaana, niin yhtä vaille nyt 70 pokalia. Mutta väliin tulee niitä pettymyksiäkin, ettei aina nyt mitään pokaleet tule, mutta se hyvä mieli, mitä tästä saa, niin se on todella tärkeää. Ja täällä on niin ihania ihmisiä, mistä on tosi paljon virtaa ja paljon ystäviä. Suosittelen kaikille. Ja nyt kuulkaas, vasta rupeaa tapahtumaan. Mulla on nimittäin valtava hieno kunnia pyytää tänne tervehdys ihan eduskunnasta asti. Moninkertainen ministeri, pitkäaikainen kansanedustaja, nykyinen eduskunnan varapuhemies tulee kertomaan terveiset meille kaikille. Tervetuloa Paula Risikko. Tervetuloa Seinäjoelle. Olen Seinäjoen kaupunginhallituksen puheenjohtaja myöskin ja toivotan teidät todella lämpimästi tänne tervetulleeksi. Seinäjoen tässä meidän tällaisessa markkinoinnissa sanotaan, että täällä on tilaa kaikille hyvälle. Ja nyt mä sanon myös kaikille hyville, eli teille arvoisat vieraamme. Seinäjoki on koulutuskaupunki. Meillä on hyvin paljon eri-ikäisille koulutusta tarjolla, ammatillista koulutusta, ammattikorkeakoulua. Sitten me ollaan yrittäjyys. Me ollaan saatu monena vuotena yrittäjyyden pääkaupungin titteli, eli yleensä yrittäjät on äänestänyt meidät tällaiseksi yrittäjämyönteiseksi kaupungiksi ja me ollaan siitä tosi ylpeitä. Ja sitten me ollaan tietysti tapahtumien kaupunki ja ihanaa, että tekin tulitte. Meillä on provinssirokki, tangomarkkinat, meillä on erilaiset vauhtiajot ja niin edelleen. Ja nyt te toitte tämän 25-vuotisjuhlan tänne. Mä olen tosi iloinen siitä. Ja kaikkein parasta täällä on tietysti ihmiset. Me ei olla täydellisiä, kun meiltä puuttuu heikkoudet, mutta meidän kanssa tulee kyllä erittäin hyvin toimeen. Ja tuutte huomaamaan, mutta sen vinkin teille ulkopaikkakuntalaiset sanon, että jos te lähdette nappikioskille tänä yönä, älkää millään lailla kritisoitko pesäpalloa eikä painia, koska voipi tulla pieniä konflikteja, koska ne on meille pyhiä. No sitten kaiken kaikkiaan mä oon iloinen tästä karaoke-harrastuksesta. Mä valitettavasti en osaa laulaa. Se minkä mä laulaisin tänään, jos osaisin, niin tietenkin kuka pelkää Paulaa. Mutta mä oon nyt sopinut järjestäjien kanssa, että se henkilö, joka sen tänään laulaa, niin hän saa kutsun eduskuntaan kanssani kahville.
Elikkä ottakaa joku se nyt. Joo, ja sieltä kertovat sitten kuka sen. No mutta joka tapauksessa, miksi karaoke on niin tärkeä? Karaokehan on saanut sieltä Japanista aikoinansa lähtökohtansa ja se tuli Suomeen 80-luvun lopulla ja 90-luvun alussa oli oikein niin kuin vauhti päällä, voi sanoa, että henki päällä ja niin se levisi tänne. Ja mitä ihan on tutkittukin karaokea. Karaoke tuo hyvinvointia, se vahvistaa itsetuntoa kun onnistuu ja sitten myöskin se on tunteiden tulkki. Eli voi vähän sitä ahdistusta ja apatiaakin sen avulla hellittää ja helpottaa, kun laulaa sitä pois sitä pahaa oloa. Ja sitten se on ennen kaikkea sitä, että se on yhteisöllinen. Ja se mitä olen itse, kun mä oon hyvin paljon seurannut, mulla on tuttavia, jotka laulaa karaokea, niin oon ollut heitä kuuntelemassa, niin se mikä ihanaa teissä yleisössä, te kaikki aina kannustatte sitä henkilöä, joka laulaa. Meni kuinka meni, ja se on mun mielestä hienoa. Ja tässä yhteiskunnassa vaan kerta kaikkiaan, kun me ollaan aika vaikeassa tilanteessa sekä kansainvälisesti nämä turvallisuusasiat puhuttaa, talousongelmat ja jokaisella meillä on ongelmia omassa elämässä. Kukaan ei pääse tästä kovin helpolla tästä elämästä. Ei se mitään ruusuilla tanssimista ole, eikä pelkkää karaokelaulua. Mutta aina pitää muistaa, että aina on toivoa ja karaoke tuo toivoa ihmisen elämään. Siinä saa toteuttaa itseään ja kavereja tavata. Se on yleensä tällaisen suomalaisen kriisin kestävyydenkin edellytys, että meillä on kavereita, meillä on hyviä ystäviä, joihin voi luottaa ja te olette luonut tällaisen yhteisen hengen. Toivotan teille nyt oikein hauskaa iltaa ja kiitos. Tuomaristo voi henkisesti ja fyysisesti valmistautua esittelyyn, eli pitkän linjan media-alan moniottelija, musiikintekijä, juontaja, toimittaja ja urheilumaailman ammattilainen Kari Tyni. Menin vuoden mieskisoihin 98 TV-showta, niin Kari piti mulle aika kovaa jöötä ja kiitos niistä. Musiikin monitoimi nainen, laulaja, muusikko, musiikkimanageri, joka on toiminut keikkailevana artistina vuodesta 2007, Anne Simonen. Annekin on käynyt monessa Sallapin kilpailussa aikoinaan ja nyt on siellä tuomariston penkillä. Ja seuraava mies on myös käynyt vetämässäkin, monta keikkaa ollaan yhdessäkin tehty. Eläkkeelle siirtynyt karaokevetäjä Roni Simonen. Tällä hetkellä hän opettaa kengitystä ja kengittää vain harvoille ja valituille. Jos jollain on hevosia, niin Roni on huippu siinäkin hommassa. Radiojuontaja Yle Radio Suomi, Tango Kuningatar 2008, Hanna Katarahko. Hanna on luvannut kanssa laulaa tänä iltana, kiitoksia siitä jo etukäteen. Tapahtumapäällikkö Yleltä, hoitanut tangomarkkinat takaisin Ylelle, raikulat aplodit, Jyri Katarahko. Yksi on jäljellä. Melkein alusta asti, 20 vuotta. Ainakin ja ehkä jopa enemmänkin mukana ollut. Tuomariston puheenjohtaja, markkinointialan yrittäjä, 30 vuoden rautainen kokemus musiikkibisneksestä, karaoke-tuomarina ainakin 20 vuotta, Pasi Järvinen. Käsi ylös, jos jotain ei esitelty. Hyvä, ei noussut. On liian myöhäinen, sananrakkauden viimeinen. Nyt hyvästi ja sun liekki sitä on myöhäinen. Jos uudestaan sut jossain nähdä saa, niin päästä en mä pois saa milloinkaan. Ja erottaa ei meitä saa. Ei kunnon mies sano koskaan ei. Hän muistaa luotella noiton vei. Jos tahdot vaikkapa tanssimaan,
sähältä varmasti luvansa. Ei kunnon mies sano koskaan ei. Ensimmäinen finalisti, Ben Hietala, Rautajoki Matti, Marko Pynnönen, Juha-Matti Pelkonen, Ville Pyykönen, Birgitta Linjamaa, Aimo Riihihuhta, Mervi Ala, Helena Tyyskä. Viimeinen finalisti on Kati Nevalainen. 35-49-vuotiaat. Siinä on finalistit, heille kaikille kunnon aplodit vielä. Yksi sarja jäljellä, se on alle 35-vuotiaat. Teppo Piirainen on ensimmäinen finalisti. Miro Juhola, Eemeli Tolkki, Antti Hyykinen, Anni Särkioja, Emma-Sofia Hyppönen, Paula Annala. Yksi jäljellä, hän tulee Pyhäjärveltä. Hanna-Reetta Ojala. Hanne Levai. Hanne, joo mä opettelen ton finaalin, pyydän anteeksi. Hei, annetaan heille vielä kunnon aplodit. Upeita laulajia Kultakurkku Karaoke, 25-vuotishistorian viimeiset finalistit on esitelty ja kohta laitetaan finaali käyntiin. Kutsunkin lavalle tuomariston puheenjohtajan Pasi Järvisen. Pasilla on mielenkiintoinen viesti kerrottavanaan. Tervetuloa Pasi! Tiede- ja kulttuuriministeri Mari-Leena Talvitien kirjallinen tervehdys Kultakurkku kulttuuritapahtumaan 22.3.2025. Hyvät karaoken ystävät, karaokesta on tullut suomalaisille rakas harrastus ja sillä on merkitystä niin suomalaisille kuin suomalaiselle kansankulttuurille. Haluan lämpimästi onnitella 25-vuotiaasta Kultakurkku karaokekilpailua, joka jatkaa tämän yhteisöllisen kulttuuriperintömme ylläpitämistä. Karaoke on ollut yksi vahva laulua ja kulttuuritoimintaa uudistavaa ja elävöittävä toiminnan muoto, joka antaa mahdollisuuden ihan kaikille omaan tähtihetkeen. Yleisön ja laulajan vuorovaikutteinen suhde luo aivan omanlaisensa yhteisöllisen kokemuksen. Nauttikaa esityksistä ja siitä ainutlaatuisesta jännityksen täyteisestä tunnelmasta, joka kilpailussa aina on läsnä. Mari-Leena Talvitie, tiede- ja kulttuuriministeri. Nautitaan päivästä. Kiitos.